Heipä hei. Taitaa torstai olla. Uomu, 7 kertaa. Minä kävin. Herättiin 4:30 ja muija lähti töihin ja minä läksin mehtään. Minä olen käynyt koivuja kuatamassa semmoisen. Se on vähän niinku semmoisen suhtkot ison männikön reunoon. Viimeksi kun minä harvennutin kakkosharvennuksen siihen männikköön, niin minä en antanut niihin koivuisiin alueisiin koskee, että minä sanoin, että minä sieltä keräilen niitä ja nyt on kerätty. Ja siellä on vähän kahdenlaistakin aluetta, että nyt otin niinku sieltä, mistä oli isoja, niin otin kaikki pois. Siis jäi sinne mäntyjä ja vähän kuustakin oli siellä täällä. Sitten siinä on toinen läntti, siinä on vähän enemmän kuusta, mutta siinä on pienempi, niin minä jätän sitten pystyyn kasvamaan sitten. En ota siitä mitään. Sitten toisessakin, tuolla on toisella puolella tonttia on niin pikkusen tehty jo nurin kuohettu, että nyt rupeaa se 5 litraa olemaan bensoa männyt, niin se rupeaa olemaan siinä, eikä sillä oikein ennen ole kuin ihan ykköspuita siellä tiellä, niin en niitä kehtoa kerralla. Mutta se kuototunkki, mikä itse tehty on, niin siitä on ollut suunnattomasti apua ja se toimii erittäin hyvin, mutta on helvetti se raskas. Sitä ei tajua ennen kuin siellä sahaa toisessa kädessä ja se kun on toisessa kädessä, ja epätasasta on ja sitten vielä vähän väsyttää. Ja nyt ei ollut kuuma, kun oli 9 astetta tänä aamuna lämmintä, mutta muina illalla on käynyt aina niin tankillisen saa hommassa. Sillä on niin järjettävän kuuma, että se tuntuu, että ei jaksa perkele pois tulla sieltä. Niin huono kuntoa. Mutta siellä se huomaa, miten painava se on se kuatotunkki. Mutta tänäkin aamuna se pelasti minut niinku 3 kertaa ihan kunnolla. Ja yksi oli niinku konkelo paha. Hirmu iso puu oli. Siis varmaan isoin puu, mitä tänään kuaha, että olisiko ollut hyvin lähellä 1,5 metriä tyveestä se koivu. Niin se kuatui niinku ehkä vähän ylikin 45 astetta. Sitten se jää mäntyä vasten. Niin siinä on niinku oksa siinä koivussa silleen, että se niinku imaa sen niinku huorukkaan pikkusen. Mutta se kuitenkin se minä katsoin, että se mahtuu oikeastaan kuotumaan, mutta se vaan jarruttaa niin paljon se huorukka siinä. Niin sillä kuototunkilla sitten tunkkasin sitä tyveä niin kuin poispäin siitä. Ja sain sen niin kuin puttoamaan kannolta sinne kannon taakse ja se aattoi jo, mutta ei vielä tullut muahan. Ja sitten se tarttui muahan niin kovasti, että kun minä yritin sillä tunkilla työntää, niin se näytti, että se latva pian nousi mieluummin siitä. Niin sitten minä sahasin sitä muassa olevaa tyvveä, niin sahasin tälle vinnoon poikki, että siihen jää tynkä muahan, mutta se niin kuin paremmin luistaa siitä ja se onnistui. Siinä tietysti hirmu herkkä on saa jäämään jummiin, mutta se onnistui ja se tuas hytkähti semmoisen reilun metrin jopa, tai ainakin metrin taaksepäin, sitten se tuli alas. Hittolainen. Kerkes jo tuntuu, että jätän siihen, mutta en sitten jättänyt. Ne on vuorallisia ne konkelohommat, mutta 254 on mulla vanha. Vanha sahahan, kun ei niitä ole tehty varmaan 30 vuoteen tai 20 ainakaan, mutta hirmu vähän sahattu on. Niin vitsi, että se on hyvää sahaa. Mä en niinku muistanutkaan, että se on noin hyvää. Ihmettelen sitä, että kun semmoinen nuoruudessa oli kuva, että se tosissaan niinku ottaa jenkua se 254 ja tälleen. Mutta tuo ei kyllä minusta kierrä hirveästi. Mut vääntö on siitä eestä ja ketjun nopeus tuntuu, että siinä on varmaan iso vetoratas. En tiedä, onko alun perin vaan onko siihen laitettu, mutta se on niinku kun mulla on tuolla mökillä se, on mikä helvittu, se on 353, niin se ei ole ihan mökkisaha, mutta kuitenkin, niin, mutta aika silleen iso saha sekin, niin kuin mökkisahaksi ainakin, niin sekin kiljuu paremmin. Mutta ketjun nopeus on niin kuin ihan huima ero on siinä, että se kiljuu, mutta se ei silti leikkoo. Että tuo 254 on niin kuin risuja, kun pintakaasulla katkoo, niin huomaa siinä jo, että miten hyvästi se niin kuin purassa on. Että ja en tiedä, on jännää tuo, miten tuo muistikuva muuttuu, että niin kuin hirmu korkeavirittäinen fiilis oli. Niin kuin. Meillä oli ennen aikaan 254, isä tykkäsi niistä ihan hirveästi. Muistan vielä, toisessa oli kahvan lämmitys ja toisessa ei. Niin oli semmoinen fiilis, että se on hirmu korkeavirittäinen. Mutta nyt se tuntuu, että ei todellakaan ole.
se tikittää kun kello pyörii tuolla. Ihan samaa mitenkä pääsen viskoon ojan pohjaan, niin se vaan puputtaa siellä. Eikä se ole se. Niin ja sitten jännä, kun siis mehän totta kai yritin sieltä, että se kiljuisi vähän enemmän, mutta rajoitin on ainakin houruuvissa. Että oletin kyllä, että niin vanhassa sahossa ei ollut mitään rajoittimia. Että mitenkä helvetissä se on mahdollista? Vai eikö se sitten olekaan kuin vanhaa? En muista milloin se 200-sarja muuttui 300 jotta. Silloin ei ennen 354 ollut olemassa. Eikö se ollut 357? Mutta on kyllä hyvä saha ja painavahan se on, mutta ei se tuolla kun ei tarvitse karsia, niin ei sillä ole merkitystä oikeastaan, kun aina vaan kuvataan. Pidempi laippa saisi olla noin isossa puissa. Suuri osa oli oikeastaan, tai ei nyt suuri osa, mutta kolmas osa oli semmoisia, että piti ympäri sahata niinkin isoja. Saa nähdä, miten kuivaavat. On jo kuitenkin niin heinäkuu. Joo. Lähdin tässä toissapäivänä kävin naapuripitäjässä irrottamassa masatuotteen Poltin ruuvin hakekeskukselta siis ja siitä oli kulunut tuo syöttöputki puhki aika reilusti, ihan tuossa on se alareunan putki latvapiästä, niin panin siihen paikan ja silippusin tuo, ei ollut kääpästä putkea, niin entinen ruuvilehti piti ottaa poikkeen ja laittaa uusi. Kokonaan uusi. Sehän kuuluu näissä, kun se on tässä masatuotteen idea on se, että se tavallaan sitä tehoa annostella se varastoruuvi ja poltiruuvi pyörii koko ajan. Se pyörii, tai niin kuin melkein koko ajan, se pyörii aina tyhjäksi itsensä. Niin ei tuutta kaapaloja voisi olettaa, mutta se kuluu sitten aika paljon, kun se pyörii tavallaan siellä putken pohjalla sitten. Se ruuvi mennöi ihan kartioksi ja sittenhän se onkin semmoinen se ruuvi, että jos sinne tulisi oikein rajusti sitä haketta, niin se rupeaa aika tiukalla käymään, kun se tuo alakupia on niinku parempaa, isompaa ruuvia ja se tänne päin pienenee, niin se tavallaan niinku pitäisi olla toisinpäin, että tuolta tuottaisi vähemmän kuin tieltä viepi, niin se ei niinku tiukkoisi sitä. Mutta ei se nyt ollut kulunut ehkä kuin semmoiseen, olisiko 2 senttiä halkasin, jolta on pienempi ollut, että ei silleen pilakalu ollut. Mutta on jo vientynyt monesta kohtaa lehti, ruuvin lehti. Niin, nyt lähdin taan kyytiin hiluksiin ja käyn syömässä ja lähden laittamaan paikalle. Se on sieltä. Jos nyt en tiedä, kai saa mainostaa tai sanoa, niin se on sieltä, mistä munia hain, niin laitin sen luomumyymälästä, että tuo lämmittää kanoja, niin kuin toisin sanoen tuo. Se on hyvin, sillä on hyvin arvokas tehtävä. Niin, sitten tärkeä juttu. Tästähän tullutkin pitkä tarina, perkele. Se, kun joskus mainin sitä kuivurihakelämpösysteemistä, niin nyt se alkoi. Toissa päivänä tuli semmoinen puhelu, että ping, vihreää valoa, eli tukihakemukseen on vastattu ja nyt saa ruveta niin kuin tärveämään sitä rahhoa, se isäntä, eli minä saan ruveta laskuja laittelemaan ja niihin minä jo laitankin semmoisen ennakkolaskun, joka on 50% siitä tarjouksesta, minkä olen jättänyt siitä systeemistä ja sinne tullut uusi mepun biouunia, siihen minä ympäin 700 sen polttimoja, siiloja, aika iso ruuvi, 200 ruuvi, vähän taisi olla 210 itse asiassa se. Ja silleen, se on niinku eurolavan kokoinen suurin piirtein se palopia. Kolmessa rivissä, näillä näkymin kolmessa rivissä on tuo, ne liikkuvat lätkät siellä. En ole ihan loppuun asti suunnitellut sitä, mutta tänään rupean piirtämään sen loppuun. On mielenkiintoinen juttu ja mä niin just niin kuin minä suunnittelin, sitä, tästä syystä minä olen niin kuin vältellyt niitä sen ruuhkan kerryttämistä, että kun tämä homma tulloo. Se oli varma, että se tulloo, mutta se ei ollut varmaa ihan, että missä vaiheessa. Tietysti olisi voinut olla rohkeampia
tehdä enemmän jo valmiiksi asioita siihen, mutta kun minä en ruukko ennen tuommoisia isoja aloittoa ennen kuin siitä on tullut se starttiraha niin sanotusti. Käsiraha. Silloin on niin kuin hyvä fiilis tehdä sitä. Ja nyt sitten piti, nythän sattui tavallaan helvetin huonoon vaiheeseen kaikki, kun kesälomaa kuukausi on viimeisen pelle heinäkuun. Aikaisemmin on ollut ongelmoa kesällä saada kaikkia tavaroita ja varsin niin hydraulikonekkoja. Nyt olisi tuossa sama juttu, että ei mitenkään. Ja kaksospumpulla ei saa mitään, ei ole pumppuja maailmassa. Eikä ole aikaakaan sanovat nestepaineilla, että joku tuntematon metsoyhtiö vie niihin työajan niin, että ei ole syyskuussa olisi konekko. Minä sitten pyysin, että laittakee mulle osaluettelo, kun ne on aina tehnyt mulle sen konekon. Että minä kysyin niitä sillä luettelolla muualta ja no ei se on oikein muualtakaan. Sitten minä rupesin kysymään osinaa, että osaanhan minä sen koota itsekin, että oikeastaan jopa kannattaisi varmaan koota itse. Niin en minä kerennyt saada siihen vastausta mistään muualta kuin sieltä nestepaneelta, että siellä oli jamppa sanonut, että kyllähän perjantaina tuommoisen raapii kassaa. Sitten tuli tarjous tavallaan siitä, että kelepoko tämä sitten jos perjantaina tehdään. Minä sanoin, että kyllä kelepo. Niin, ja siinähän on siis semmoinen pointti, että kun sitä kaksospumpulla ei sua, niin pannettiin nyt niin kuin kaksi moottoria ja kaksi pumppua. Niin kuin se helpottaa huomattavasti sitä juttua sitten. Eikä se hinta niin kuin oikeastaan muutu sitä miksikään. Nyt siihen tullaan aika iso pumppu tullaan, kun tullaan niin iso ruuvi ja iso moottori, niin 2.2 sähkömoottori tullaan. Ja 12 litroa minuutissa. Se isompi puoli ja sitten se pienempi, mikä liikuttaa siiloa ja tuhkaruuvia pyörittää, niin ynnä muuta, niin se on 0,37 sitten se moottoria. Taitaa olla 1,6 litroa minuutissa. Pienin mahdollinen. Niin. Että kiitos vaan nestepaineelle. Tuas oli aivan mieletön palavilu. Ja toinen älytön kiitos tuonne Ravaltsulle Lapualle, kun sylinterit, minä huomasin, että mulla on loppu, kun pitäisi aina olla niitä Arinan sylintereitä hyllyssä. Ja nyt ei ollut yhtä. Mutta suottaa ehkä yksi olla tuolla särmärin takana hyllyssä, mutta todennäköisesti ei. Ja niitä kysymään, no sitten siellä sama juttu, että 2 viikkoa, ensi viikko ja seuraava viikko lomalla. Ja muuten onnistuu siellä hyvin nopeasti se, mutta sitten minä kauniisti pyysin, että eikö niitä, jos 5 kappaletta saisi niinku tälle viikolle. Ei kun vaan. Vitsi, tämä oli hyvä juttu. Ja tulen kestävien levyä on tulossa 1 lissee. Sitäkin sai. Olisin 2 ottanut, mutta ei ollut. Onneksi 1 riittää, koska mulla on melkein tämä levy jo entinenkin. Ja mikäs se nyt puuttuu? Jotta LVI-osia puuttuu, niitä pitää ruveta tilaamaan. Niin taas minä idiootti kuvaisin pelkkää itteeni, että saan vittuilut siitä, mutta samapa tuo. Mutta nyt on pullat uunissa, voisi sanoa. Tässä nyt lomallehan altarikutus jää parin viikon sisään, mutta en ole ihan varma, jäänkö. Mutta pitää nyt siinä on semmoinen ongelma, tai ongelma, mutta kiireis tekijä, että näkyy nuo viljat joutuu niin nopeasti, että eli kypsyy, niin se puintikaas saattaa alkaa vähän normaalia aikaisemmin. Mutta eihän se tietysti minun ongelma ole välttämättä. Ja onhan niitä muitakin vuosia, mutta siellä nyt on kumminkin kai jo purettu kuivurista se entinen poltto, niin ja olikin se niin, öljypoltin ja öljy, se uuni pois kokonaan, niin jos minä en saa hommia valmiiksi aikanaan, niin siellä eivät kuivu mitään. Mutta kaipa tuolla muitakin kuivureita sitten, millä korvata sitä. Mutta ei se ole se asiakas, ei ole silleen kiirehtinyt sitä yhtä sen kummemmin. Mutta olen ihan varma, että se ei ole paljonkaan etelemässä, kun se on Ylistarossa, mutta kyllä se elokuun alussa on jo puintikaas ihan täydessä käännissä. Hyvin, kun nyt on jo ohra niin kuin tähkälät jälkeen. On kyllä ihme. Mutta en minä tiedä, tuleeko niistä mitään, kun
Näyttää se tähkä aika lyhyeltä, että tuliko se vähän liian nopeasti tuon kuivuuden takia sitten. Sähköaatoiluvideo aiheutti närää näköjään jonkun verran, mutta ei hirveästi, mutta turha sitä on minusta arvostella kenenkään. Se sopii nyt, se on aina sopinut meille helvetin hyvin, se Teslalla ajo nyt sopii vielä paremmin kuin ennen. Että ensinnäkin, kun se on nyt suhteessa helvetin paljon halvempaa nyt se ajaminen, kuin silloin joskus aikaisemmin, kun polttoaineen hinta on noussut niin helvetisti. Ja sitten toinen mikä juttu, niin se arvo säilyy nyt sen vanha S, niin olipa se sähköauto mikä tahansa, kun nyt on kysyntä niin kovaa. Nythän myyvää uusia, niin kuin, tai siis vähän käytettyjä, joka on käynyt kilivissä, niin ne on kalliimpia mitä uusi olisi. Että jos olisi rahho, niin voisi ostaa sähköauto ja panna heti myynti, niin voittaisi. Tai voisi vuoajoa ja saisi silti sen saman sille. Mutta sille ei ole varaa tehdä tietenkään, mutta niin kuin, itse asiassa kun tuo S ostettiin, niin ehkä suurin niin kuin harmituksen aihe etukäteen oli se, että miten äkkiä tuommoisen arvo romahtaa. Niin nyt on käynyt niin, että se ei ole romahtanut. Se ehkä romahti silloin ekaa vuotena, mutta se rupesi kiipeämään takaisin se arvo. Ja S:ssä on nyt semmoinen juttu, että kun uusia ei oikein saa niin kuin mitenkään ollenkaan. Ja kun ei ole edes hinnoiteltu, tai ainakin minä luvin jostain, että ei ole hintoa. Että sitä kun tilloo kuulemma, niin siellä lukkoa, että se lopullinen hinta selvii sitten noutohetkellä. On kyllä aika perseistä tuo. Niin ja sitten mikä vielä on, niin ne ilmaiset Supercharger-lattaukset, niin ne vielä niin kuin taas sitten niin kuin parantaa sen käyttöarvoa tuommoisen vanhan S. Että kyllä se minusta se on nyt, niin kuin, mulla on käynyt ihan sikamoinen tuuri, että mihinkä väliin myö tuo ostettiin ja hyvin on toiminut. Mutta se viime talvinen remontti, niin se nyt maksoi 850 muistaakseni plus junalippu, kun menin hakemaan sitä. Mutta ne suositut YouTube-videot siitä aiheesta, niin niistähän tuli 1,000 reilusti ihan niin kuin, oliko niitä peräti 3 videoita sitä aiheeseen liittyen. Sehän korvasi sen ihan täysin, että kiitos vaan kaikille kahtojille, kun on Tesla rikki. Että halapa se on ollut pitte silleen. Juu, nyt pitää laittaa laturiin kamera ja tuo romu kyytiin. Hiki on kuivannut ja on muuten ihan eri olo jo nyt. Niin, lähtee sitten munakasta vääntämään.